Kiitos. Ja tässä on tarkoitus saavuttaa tai niin kuin edetä kohti dialogia. Meillä on 10 asti aikaa ja tässä on kommenttipuheenvuoro pyydetty, mutta toivon, että myöskin jää aikaa sitten yleisön kanssa keskustelun. Joo. Tuiran aloituspuheenvuoro oli erinomainen. Mäkin olen usein miettinyt sitä, että mikä suomalaisessa kulttuurissa jarruttaa sitä, että isät asettuisivat niin kuin itse luomaan suhdetta vauvaan ja lapseen. Tästähän niin kuin Tuirakin mainitsi, että se on niin kuin itsenäinen arvo. Ja sitten on toki niin kuin miettinyt, mitä me tiedämme siitä, että miksi se on itsenäinen arvo ja millä tavalla se on itsenäinen arvo. Ja ihan hirveän paljon tutkimusta mun omalta alalta, eli tämmöistä kehityspsykologian alalta, itse asiassa ei olekaan, mutta se mitä on, olen koettanut sitä koota. Olen koettanut koota sitä kulttuuritutkimuksen suunnalta ja kehityspsykologian suunnalta. Minun mun pitää näyttää, että ei se ilmeisesti toimi. Ja ehkä oleellista on se, että ihmisellä on ihan omanlainen tapa ollut aikanaan evoluution hämärissä luoda tapa hoitaa omia pentujaan, meillä lapsia, kaikilla eläimillä, kaikilla nisäkkäillä. Yksi ydinmotivaatio on pitää huolta seuraavasta sukupolvesta, varmistaa lajin jatkuminen. Tämä on niin kuin tämä biologinen ja sitä kautta myöskin meidän psykologinen ja kulttuurinen niin kuin perusta. Että me emme pääse tästä eroon, että ihmisen yhteisöiden tarkoitus ja perimmäinen niin kuin semmoinen sisäinen ajava voima on varmistaa seuraavan sukupolven hyvinvointi. Ihminen on lajina luonut tämän niin kuin aivan eri tavalla kuin mitkään muut lajit, joita tunnetaan eläinkunnassa, hyvin eri tavalla kuin kaikki meidän lähisukulaiset. Sillä, että me olemme luoneet äärimmäisen pitkän lapsuuden. Lapsuuden joku funktio, kun se kuluttaa hirveästi yhteisön resursseja. Me joudutaan niin kuin pitämään huolta siitä, että niin kuin lapsi saa ravintoa, lapsi saa suojaa, lapsi saa sitä, mitä hän tarvitsee kehittyäkseen, ilman että hän itse pystyy oikeastaan tuottamaan vielä mitään yhteisön hyväksi. Niin kuin todella moninkertainen määrä siihen, mitä muut lajit. Ja tämä aina kun biologiassa esiintyy tällainen niin kuin ero, niin täytyy tajuta, että sillä on valtava merkitys. Se kertoo siitä, että tästä on jotain valtavaa hyötyä lajille. Ja se hyöty tulee siitä, että pitkä lapsuus mahdollistaa niitä kokemuksia, jotka niin kuin ne kokemuskentän aikana muovaavat aivoja. Aivot kehittyvät kokemuksissa, toiminnassa, ja kun annetaan pitkä aika syntymän jälkeen tälle hitaalle kehitykselle, niin voidaan synnyttää se, mikä on sitten luonut ihmiselle mahdollisuuden työkalujen käyttöön, kielen muodostukseen, kulttuurin muodostukseen. Eli me ei voida päästä siitä, että ihminen kehittyy ennen kaikkea kulttuurin kautta, mutta että kulttuuri on syntynyt siitä, että on pitkä lapsuus, jonka aikana niin kuin lapsi kehittyy siihen ympäristöön ja siihen kulttuuriin, jossa hän kasvaa. Pitkä lapsuus niin kuin on kuitenkin aika kuormittava asia sillä tavalla, että se edellyttää niin kuin vuosien niin kuin, antropologian mukaan niin kuin kaikkein niin kuin tuotteliaimmissakin metsästäjäkeräilijäkulttuureissa on vienyt vähintään 15 vuotta, että lapsi voi kasvaa sellaiseksi, joka pystyy itse tuottamaan sen verran ravintoa kuin mitä hän tarvitsee. Meidän kulttuurissa on toki paljon pidempi aika. Tämä on usein, tämä on ehkä jäänyt huomaamatta, kun esimerkiksi on luotu tämmöisiä kehityspsykologisia teorioita siitä, miten lapsuus on muodostunut, miten vanhemmuus on muodostunut. On jäänyt huomaamatta se, että tämä vastuu pitää huolta lapsesta näin pitkään on edellyttänyt silloin meidän evolutiivisessa hämärissä sitä, että on syntynyt myöskin niin kuin kaikista muista meidän lähisukulaisista poikkeava tapa hoitaa lapsia yhdessä, josta käytetään sanaa yhteisöllinen vanhemmuus.
Yhteisöllinen vanhemmuus on harvinaista nisäkäskunnassa, vielä harvinaisempaa niin kuin meidän kädellisistä porukoista. Sitä kuitenkin käytetään. Se on sama niin kuin malli, jota on luotu joissakin muissakin. Mutta ihmisellä se on tarkoittanut sitä, että se selittää sen, että kaikissa kulttuurissa, joita me tiedetään, on ollut aina auttajia. On ollut auttajia jo vauvan syntymässä, joka sekin on jo poikkeuksellista eläinkunnassa. Mutta ennen kaikkea sitten siinä, että heti alusta asti sekä äidit eli ne biologisesti emot ovat valmiita antamaan vauvansa toisten syliin, että vauvat ovat erityisen kiinnostuneita laajasta skaalasta erilaisia ihmisiä, ei vain siitä yhdestä emosta. Meillä se on luonut sellaisia ikään kuin kulttuurisia erityisyyksiä tai lajityypillisiä erityisyyksiä, että isät kykenevät hoitamaan vauvoja ja kykenevät olemaan pienten lasten kanssa rakentavalla tavalla, jossa me eroamme kaikista meidän lähisukulaisista, että iso vanhemmuus on syntynyt kokonainen pitkä jakso ihmisen elämää, jossa itse ei olekaan se, joka tuottaa lapsia, vaan on hoitamassa tyypillisesti seuraavan sukupolven lapsia osana sitä muuta, mitä tekee, jolloin äidit ja isät ovat kykeneviä tekemään myös muuta kuin keskittymään lastenhoitoon, missä me poikkeamme monista muista. Mutta että täällä yhteisöllinen vanhemmuus täytyy nähdä laajempanakin. Koko meidän systeemi siinä, miten synnytetään päivähoitoa tai sijaishuoltoa, miten on opetuksen henkilökuntaa, nuorisotointa, muuta kasvatushenkilöstöä, on osa sitä, että me yhteisönä pidämme huolen siitä, että lapsi saa sen, mitä hän tarvitsee kasvaakseen ja kehittyäkseen niin kuin henkisesti ja yhteisöllisesti rikkaaksi. Eli voidaan, kun tämä malli on syntynyt, niin se niinku selittää myös sen, miten jokainen sukupolvi voi olla rikkaampi kuin edellinen. Miten se jokainen sukupolvi voi henkisesti ikään kuin ottaa valtavia harppauksia eteenpäin siitä, mitä edellisessä on ollut. Et ihmisen kulttuurievoluutio syntyy siitä, että jokainen lapsi saa virikkeitä ja kehityskumppaneita monesta. Ja sitä kautta ei olekaan niinku samanlainen kuin oma emonsa, niin kuin esimerkiksi simpanssikulttuurien hidas kehitys niin kuin perustuu siihen, että pentu saa vain emoltaan sen perustiedon, mitä emolla on, miten hoidetaan hommia, ja kulttuurit kehittyvät hitaasti. Meillä ne kehittyvät nopeasti. On, niin kuin paras teoria kielen kehityksestä on ollut juuri tämä alkuvaiheen yhteisöllinen hoito, se, joka on edellyttänyt sitä, että syntyy keino kommunikoida myöskin muulla kuin hyvin läheisellä tavalla kosketuksen ja fyysisen interaktion kautta. Tämä myös merkitsee sitä, että päinvastoin kuin kiintymyssuhdeteoria, joka on siis aivan äärimmäisen tärkeä teoria, jotta voidaan ymmärtää sitä, että miten lähi-ihmissuhteet merkitsevät vauvan ja lapsen kehitykselle, niin se ei olekaan samanlainen kuin se on esimerkiksi muilla korkeilla kädellisillä monotrooppinen, vaan se on jakautunut. Että lapsi luo tyypillisesti kiintymyssuhteen moniin. Perinteisesti kiintymysteoriassa on ihan oikeasti epäilty isän kykyä kiintyä tai luoda sellainen kiintymyssuhde, joka tukee vauvan kehitystä. On tarvittu vahvaa tutkimusta, joka näyttää sitten, että näin ei olekaan, vaan isällä on ihan sama kyky kuin äidillä. Vauvalla on ihan sama kyky kiintyä isään. On myöskin epäilty miehen kykyä herkkyyteen vauvan hoidossa. Ja mikä on ihan ymmärrettävää, koska se, mitä me nähdään eläinkunnasta, me yleensä kuvaa sitä, että isät ovat aika lailla uhka. Mutta tämä harvinainen klassisen taiteen vaihe 1600-luvun Guido Reinin kuva Joosefista ja Jeesusvauvasta kuvaa hyvin sitä, että miten isällä on sama kyky. Hänen kykynsä olla helläkosketuksessa, hänen kykynsä katsoa lempeästi, sitä kautta kertoa vauvalle, että sä olet tärkeä. Ja hänen ihan erityinen ikään kuin antinsa vauvalle, joka tulee tämän parran kautta, jota kaikki vauvat tykkäävät hipelöidä ja kosketella, niin kuvaa vain, se on niin kuin yksi pieni konkreettinen esimerkki siitä, miten isät antavat vauvalle erilaista stimulaatiota kuin äidit. Ja jos lähdetään siitä, että aivot kehittyvät ihan vain ja yksinomaan niissä kokemuksissa, joita sille tarjotaan, niin on selvä, että kun tarjotaan niin kuin rinnakkainen erilainen kokemus, niin se rikastaa vauvan kehitystä riippumatta siitä, niin kuin arvoasetelmista siitä, että kumpi on niin kuin jossakin näkökulmassa parempi. Se, mitä tämä on ehkä ainoa toinen kuva klassiselta kaudelta, jossa Joosef ja Jeesusvauvaa kuvataan. Siinä edelleenkin näkyy tämä sama kiinnostus partaan, mutta sama intensiivinen sitoutuva katse, joka Joosefilla on. Tämä on niin kuin hyvä
kun esimerkiksi etsii näitä klassisen vaiheen taideteoksia, pistää siihen niin kuin isä ja lapsi, niin 90 kuvasta, joita esimerkiksi Googlen kuvahaku tarjoaa, on äidin ja lapsen kuvia. Tämä niin kuin kuvaa hyvin sitä, miten vähän on meidän klassisessa taiteessa niin kuin käsitelty tätä ihmisen, isän ja lapsen suhdetta. Ehkä on hyvä muistaa, että sitä käsitellään toisella tavalla tässä. Kronos syö lapsensa, tämä isän potentiaalinen väkivaltaisuus ja niin kuin, kateus omien lasten uusia mahdollisuuksia kohtaan muistuttaa siitä, että meillä on evoluution hämärissä se uhka, minkä uros olemus tuo, mikä uhka esimerkiksi simpanssi tai muissa kädellisyhteisöissä toteutuu, jos niille annettaisiin vauva käteen, niin kuin Kronokselle tässä. Mutta palataan takaisin. Isällä siis on ihan sama kyky nykytutkimuksen mukaan kuin äideilläkin. Ja ehkä se niin kuin vastuu, mikä isällä näkee, niin on kolmannessa klassisen taiteen kuvassa Joosefista ja Jeesuksesta, joka on vähän erilainen. Tässä tämä muistuttaa siitä, että isät yhtä lailla kuin äiditkin hoitavat yön pimeydessä. Tässä on aamu sadastamassa. Isä on uupunut valvottuaan ilmeisesti niin kuin huonosti nukkuvan Jeesusvauvan kanssa. Mutta tämä samainen kuorma, minkä vanhemmuus tuo, niin kohdistuu molempiin. Se, että et pienen lapsen kanssa olemiseen sisältyy valtava fyysinen niin kuin vastuu siitä, että tavallaan jaksaa venyttää itsensä ylitse sen normaalin niin kuin fyysisen kestokyvynkin. Isyydestä tiedetään se, että se on kulttuurisesti sukupolvesta toiseen siirtyvä. Isät, jotka niin kuin hoitaa lapsia, tyypillisesti antavat omille pojilleen, niin kuin tässä tapauksessa meidän ystäväperheessä näkyy hyvin, miten esikoispoika siirtyy hoitamaan sitten omaa pikkuveljeään. Tämä näkyy ei ainoastaan yksittäisessä perheessä, vaan myöskin koko yhteisössä. Tutkimuksellisesti lapsen ja isän kiintymyssuhde on se mahdollinen ja niin kuin selkeä ollut alusta. On aina tiedetty, että kyllä isät ovat tärkeitä, mutta alun perin ajateltiin, että isän rooli on täysin reuna-alueella, että sen rooli on tarjota sellaista apua tai tukea niille alueille, missä tavallaan se äidin kyvykkyys sitten jostakin syistä, on se sitten fyysisestä rajoittuneisuudesta tai muusta, niin kuin loppuu. Että sitten isät hoitelee niitä sellaisia pieniä niin kuin reunalta putoavia tarpeita. On puhuttu ensisijaisesta kiintymyksen kohteesta, joka on hyvin problemaattinen käsite, koska kun oikeasti katsotaan sitä, mitä niissä tutkimuksissa, jossa niin kuin katsotaan tasapuolisesti koko perheen sisällä olevia tai päivähoidonkin sisäpuolella olevia, niin ei ole mitään perustetta sanoa, että ihmisellä olisi yksi ensisijainen kiintymyksen kohde. Koko ihmisen kiintymysrakennelma näyttää perustuvan sellaiseen koosteeseen niitä erilaisia tärkeitä suhteita ja niissä muodostuvaan kokemukseen siitä, että olenko minä hyvä, olenko minä tervetullut tänne maailmaan, pidetäänkö minusta huolta, pystynkö minä niin kuin löytämään turvan silloin, kun sitä tarvitsen. Siinä kun on alettu katsoa sitä, että mitä sitten ihan oikeasti tavallisissa perheissä niin kuin lapsen ja isän muodostuva suhde pitää sisällä, miltä se näyttää, niin on huomattu, että isällä on niin kuin ilmeisesti sellaisia alueita, jotka luontoäiti on antanut tyypillisemmin ja todennäköisemmin ikään kuin isän käyttöön. Ja leikillisyys, joka on keskeinen sosiaalisen mielihyvän lähde. Jos ajatellaan ja kun aivojen kehitystä, niin tosiasiassa ne uudet muodostuvat yhteydet edellyttävät tilaa, jossa kokee olevansa täysin vailla uhkaa ja aika stimuloituna. Leikki on paras tila tälle. Et leikin tiedetään olevan väylä, jossa aivoissa alkaa muodostua uusien niin kuin hermosolujen, uusien yhteyksien ja uusien niin kuin verkostojen muodostamista tukevia aineita. Ja se, että tyypillisesti kun katsotaan niin kuin isien ja äitien tapaa olla vauvojen ja pienten lasten kanssa, niin siellä nousee kaksi vähän erilaista kukkulaa. Ei niin, että toinen olisi vain yhtä, toinen olisi yhtä, vaan että siinä korostuu hieman voimakkaammin isillä intensiivinen leikillisyys, hieman voimakkaammin äidillä hoivaavuus ja rauhoittavuus. Toisella enemmän stimulaatio, toisella enemmän rauhoittavuus. On hyvä muistaa aina, ja mä
että nämä on niin kuin suhteellisia ja tilastollisia asioita, että on paljon perheitä, joissa roolit menevät toisinpäin, koska ihmisen kehitys ja temperamentti voi olla erilaiset. On myös niin kuin nähty, että isyydellä on erityinen rooli tukea lapsen niin kuin uteliaisuutta ja tutkimista, ottaa riskejä, katsoa sellaisia asioita ja alueita, joita esimerkiksi siinä perheen työnjaossa niin kuin äidit vielä vähän varoisivat. Ja tähän riskinottoon tietenkin sisältyy väistämättä, koska riskistä puhutaan, niin myöskin sitten sitä, että epäonnistuu, että johonkuhun sattuu, että meneekin pieleen, ja sitten tarvitaan niin kuin toisenlaista lohdutusta. Mutta että nämä tällaiset niin kuin, psykologisesti minusta hirveän tärkeät, koska niin kuin teemat on kehityksen kannalta niin tärkeitä, koska kun mietitään niitä aivojen sisällä olevia ikään kuin mielihyvää tuottavia ratoja ja mennään ihan niin kuin semmoiseen ydineläintutkimukseen, niin näyttää, että ne kolme mielihyvää rataa, jotka on kaikille jaettuja, on juuri leikki, utelias tutkiminen ja sitten ikään kuin lohdutetuksi hoivatuksi tuleminen silloin, kun sitä tarvitaan. Jos ajatellaan tämmöistä niin kuin perheen sisällä tapahtuvaa niin kuin jakautumista siinä, miten lapselle annetaan niitä alueita, joissa hän pystyy saavuttamaan tilan, jossa kehitys on optimaalista, niin on hienoa, että on erilaisuutta, joka toinen pystyy varmistamaan sen, että aina on tarpeenmukaista niin kuin hoivaa ja lohdutusta, kun sitä tarvitaan, että on tukea uteliaisuudelle ja tutkimukselle ja riskinotolle ja että on leikillisyyttä. Ei ole paljon pitkäaikaistutkimusta siitä, että mikä on ikään kuin sen isän ja lapsen suhteen laadun yhteydet myöhempään kehitykseen. On paljon tutkimusta siitä, mikä on äidin ja pienen lapsen suhteen laadun vaikutukset tulevaisuuteen. Tätä on niin kuin usein nostettu esiin, että äidin ja lapsen suhteen laatu näkyy hyvin kouluikään ja näkee nuoruuteen. Mutta että niissä harvoissa pitkittäistutkimuksissa, lähinnä Saksassa ja Israelissa tehtyin jonkun verran Hollannissa, niin jossa on katsottu tätä isän suhteen laatua mukaan, niin näyttääkin siltä, että kun mennään nuoreen aikuisuuteen asti, niin silloin se isän ja lapsen suhteen laatu, joka on erilainen, niin kuin niissäkin tutkimuksissa näkyy, että siinä korostui se ikään kuin tutkimisen tuki ja leikin tuki, niin niillä oli niin kuin merkittävä moduloiva vaikutus siihen, että miten lapsi pärjäsi yliopistomaailmassa ja omaa perhettä luodessa. Ja tämä niin kuin erkaantui selkeästi siitä, mikä oli äidin ja lapsen suhteen laadun merkitys. On tärkeää muistaa, että kun kerran hyvällä laadulla näyttää olevan selkeitä, tukevia ja suojaavia vaikutuksia, niin sitten tietenkin huonolla laadulla myös välttämättä on vaikutuksia. Ja yksi hyvin niin kuin tärkeä löydös tästä on se, että isän masennus, joka oli pitkään todella peitossa ja niin kuin tunnistamattomana siinä äidin pienen lapsen äidin masennuksen tutkimuksen taustalla tai rinnalla, niin sillä on yhtä merkittävä vaikutus, joka on itsenäinen äidin vaikutuksesta. Aikaisemmin taas kerran ajateltiin, että isän masennus merkitsee, että äiti ei saa isältä tukea, sen takia sitten lapsella voi tulla just masennushäiriöitä ja käyttäytymisen pulmia. Mutta että niin kuin se tutkimuksen kyky ottaa asioita erilleen on näyttänyt, että nämä on itsenäiset asiat. Isän masennuksella on vaikutus jopa niin, että isän masennus odotusaikana vaikuttaa sikiön myöhemmän lapsen itsesäätelykykyyn. Isän masennus vaikuttaa olevan lähes yhtä yleistä kuin äitien masennus. Se on niin kuin valtava puutealue vielä esimerkiksi meidänkin palvelujärjestelmässä tunnistaa ja osata hoitaa sitä, koska niin kuin aina kun on vuorovaikutustilanteessa ilmenevä niin kuin omaa toimintaa rajoittava pulma, niin kuin masennus, niin sen hoidon tulisi tapahtua siinä vuorovaikutussuhteessa, eikä jotenkin erillisenä. Se ei ole joku itsenäinen sairaus, jota hoidetaan itsenäisesti, vaan sen pitäisi tapahtua siinä vuorovaikutuksessa ja isän ja lapsen masennuksen hoidon täytyisi ottaa se heidän suhteensa tuki siihen mukaan. Mutta isyydellä näyttää olevan muukin vaikutus ihan meidän kulttuuriin. On joitakin kulttuureita, joissa perinteisesti isän osuus pienten lasten hoidossa on hyvin merkitsevä. Ja
kun näitä kulttuureita katsotaan rinnakkain sellaisten tyypillisesti niin sanottujen patriarkaalisten kulttuurien kanssa, jossa isän osuus on aika vähäinen, niin korostuu väkivallattomuus ja rauhanomaisuus. Eli näyttää siltä, ja tähän on hyvä perustelu, miksi mä menen siihen hetken päästä, että isän oleminen vauvan ja pienen lapsen kanssa vähentää hänessä helposti nousevaa aggressiivisuutta, joka vaikuttaa suoraan yhteisöön. On myös mahdollista, että se vahvistaa miesten kykyä ja sitä kautta myöskin tietenkin heidän partneriensa kykyä sitoutua vuorovaikutukseen, koska sitoutuminen on keino päästä ylitse vaikeista vaiheista ja sitä kautta varmistaa pitkäaikaisia suhteita. Lapsen kannalta se, että hänen vanhemmillaan on pitkäaikainen suhde, on niin kuin lähes absoluuttinen etu, paitsi tietenkin äärimmäisen kaltoin kohtelevissa ihmissuhteissa. Ja siinä mielessä niin kuin isyyden vahvistaminen merkitsee myös parisuhteen vahvistumista, koska tietenkin koska äiti tarvitsee yhteisöllistä vanhemmuutta, tiesi sitä hän tai ei, niin jos hän pystyy antamaan isälle tarpeeksi merkitsevän roolin, niin silloin hän pystyy toteuttamaan niitä muita naisen elämän keskeisiä tehtäviä, esimerkiksi töihin, työssä niin kuin onnistumisen ja siellä tuottamisen tehtäviä, ja sitä kautta hänen taakkansa, jota vanhemmuus aina tuo, vähenee, ja silloin on todennäköisempää, että päästään yli niistä kriisivuosista, jotka avioerojen suhteen sijoittuvat juuri siihen niin kuin 2 ja 4 vuoden väliin, siinä kun esikoina on 2 tai 4. Mutta isien osallistuminen todellakin vaihtelee kulttuurisesti aivan äärimmäisen paljon. On siis ihan sellaisista, jossa isät todella pidetään vähän niin kuin meidän paviani, niin kuin serkut tai simpanssi-isät, täysin poissa pienten lasten maailmasta, semmoiseen, jossa isät osallistuvat lähes yhtä paljon kuin äiditkin. Mä lähtisin siitä, tämä voi olla kuvaus siitä, että evoluutiokin tekee työtä hitaasti, vaikkakin varmasti. Ja että me ollaan evolutiivisesti vielä vasta matkalla siihen, että meidän isät niin kuin lähtökohtaisesti antaisivat ja ottaisivat siitä suhteesta sen arvon, mikä sillä on. Eli isät on helppo sitouttaa pienen lapsen hoitoon, mutta helppo myös vieraannuttaa, koska siinä niin kuin se, että heidät otetaan mukaan ja heille annetaan se niin kuin tyydytys ja ilo, mikä isyydestä tulee, niin se edellyttää mahdollisuutta tehdä. Ja tätä osallistuminen vauvanhoitoon tukee isyyttä. Heillä on yhtä suuri kyky hyvään vanhemmuuteen kuin näillä, tämä on ihan selvä. Mä viittaan vielä siihen, että meillä on jotain näyttöä siitä, miten merkittävä isien osallistuminen on sosiaaliseen älykkyyteen. Se tulee ja pitkiin parisuhteisiin. Se tulee titiapinoista, jossa isät osallistuvat enemmänkin kuin äidit vauvan fyysiseen kantamiseen, ja jossa poikkeuksellisesti apinakunnassa on pitkiä parisuhteita, joiden parisuhteiden sisällä lapset kasvavat ja kehittyvät hyvin. Mä viittasin näihin heimoihin, jossa isät ovat paljon mukana. Akaheimot Kongossa ovat tällaisia, joilta kokonaan puuttuu yhteisön ulospäin suuntautuva aggressio, jossa on hyvin vähän tai lainkaan niin kuin vakavaa yhteisön sisäistä aggressiota. Tutkimusten mukaan tämä sopii siihen muutokseen, minkä vauvat aiheuttavat isien niin kuin aivoissa, miten ne lisäävät läheisyyteen hakeutumisen ja läheisyydessä mielihyvän kokemisen hormonitasoja ja vähentävät esimerkiksi testosteronia suoraan, joka tiedetään olevan aggressiota lisäävä hormoni. Ei päästä mihinkään siitä, että luonto on luonut 2 biologisesti erilaista sukupuolta ja tällä on rikkautensa, koska sikiöaikainen hormoniympäristö muovaa aivoja. Oleellista on se, että kun ajateltiin, että isät eivät pysty olemaan niin herkkiä pienen vauvan hoidossa, niin huomattiinkin yllättäen, että isien erityyppinen, jälleen kerran keskimäärin erityyppinen rytmi, jossa nousu on hyvin nopeata ja ikään kuin kyllästyminen myöskin hyvin nopeata, niin se näyttää sopivan keskimäärin paremmin poikien temperamenttiseen rytmiin. Näyttikin, että isät ovat siis sensitiivisempiä poikavauvojen hoidossa keskimäärin kuin äidit, myöskin niiden tyttöjen, joille sopii tällainen temperamentti. Heidän keskustelu on kehollisempaa. Ja tämä ehkä selittää sen, että ihan riippumatta sukupuolesta näyttää siltä, että vauvat usein, kun he ovat niin kuin ravittuja ja niin kuin kylläisiä ja lämpimiä, niin he valitsevatkin kääntyä isää kohti pyytäen leikkiin. Lapsen vanhemman ei ole hyvä jäädä yksin, koska
on useita tilanteita, joissa niin lapsen temperamenttinen ominaispiirre ei menekään yksin vanhemman temperamenttisen ominaispiirteen kanssa. On hyvä, että on toisia, jotka mahdollisesti tavoittavat lapsen temperamentissa niitä tuettavaksi, niitä kenttiä, jotka sille toiselle vanhemmalle eivät ole tuttuja. Okei. Isän leikkisyys näkyy jo. Isät pystyvät usein fyysisesti heittämään lasta ilmaan, antamaan hänelle kiipeilymahdollisuuksia, ja näistä on paljon arvoa. Meillä on painolastia. Ja tämä painolasti tulee niin kuin meidän kulttuuriperinteistä miehiin nähden. Poissaolevuus, se, että meidän monet miehet ovat kasvaneet joko edellisen sukupolven tai ainakin sitä edellisen sukupolven aikana poissaolevuuden kanssa. Isät ovat olleet joko sodassa tai sodan jälkeen traumatisoituneita. Biologinen taipumus väkivaltaisuuteen, josta pääsee pois lähinnä sillä, että osaa asettaa niin kuin hyvän arvon näille lähi-ihmissuhteille, on tärkeä. Ja siihen ennen kaikkea ankara väkivaltainen kasvatus, joka on ollut melkein sääntö täälläkin, niin kolahtaa pahemmin miesten ja tulevien isien kuin naisten ja tulevien äitien rooliin. Samoin kiintymyssuhteiden semmoinen etäisyys ja kylmyys kolahtaa pahemmin ilmeisesti miehiin. Alkoholihoukutus on suurempi miehille, koska se tarjoaa vaihtoehdon päästä pois lähi-ihmissuhteiden vaikutuksesta. Palvelujärjestelmässä usein isät kuvataan vähän niin kuin kielteisiä. Tähän mä törmäsin psykiatriassa usein, lastensuojelussa usein, että niin kuin puhutaan jostain, että on niin kuin kauhean puhumattomia juroja, ei pysty kertomaan tunteistaan ja muista. Mutta lasten kohdalla nämä samat piirteet on usein ihan hyvin myönteisiä, koska sellainen niin kuin vahvuus ja määrätietoisuus ja turvallisuus on tärkeää. Maanläheisyys ja toiminnallisuus kertoo, että lapset tykkää tehdä asioita ja olla heidän kanssaan. Se, että isät itse tykkää heitäytyä leikkiin ja kilpailuun, niin jos muistaa, että leikki ja utelias tutkiminen on kehityksen moottoreita. Kiitos. Mä taisin käyttää vähän yliajan, mutta...